Joo, Venäjällähän on vaikka yleistynyt nämä autokamerat. Joo. Kun katsoo YouTubesta löytyy paljon videoita, missä niin näkyy, että saattaa joku tulla siihen eteen ja tulee reuhaamaan sitten. Niin onpi ainakin näyttää vakuutusyhtiölle jotakin materiaalia, että ei ole ollut. Tässä oli semmoinen tilanne, että ne kaverit hermostuivat tästä valokuvasta ja rupesi kysymään, että mitä tämä kuvaaminen on. Ja sanoin nimensä, että mä tunnen tuon yhden instituution turvallisuuspäällikön, että sanoin, että tämän auton tullaan hakemaan toiset miehet pois, että me ei enää koskaan. Sitten kun se sanoi sen instituution nimen, kaverit tuli kyllä anteeksi, sanoi, että joo, anteeksi, tämä oli väärin käsitys. Kato, kun se oli 1000 markkaa sovittu, ne määräsi 1000 dollaria. No. Emäntä kaadusti, että tiesi, että ei ole rahaa. Mä otin vaan pokkana kuvat ja laitoin taskoon, että lähdetään. Paljon siihen aikaan oli dollarin kurssi markkaan? No sanotaan, että se oli 6. Vai 6? Niin se oli 6, se oli se vaikka. Se oli 9. Mä sanoin, lähdetään tuonne ostoksille, että Karpatsin miehet hakee. Se oli semmoisen ison meriteknisen tutkimuslaitoksen turvallisuuspäällikkö. Se sanoi aikanaan, mä autoisena autokaupassa Suomessa, sanoi, että kun tarvii tosi apua, ota yhteys. Hän sanoi, että Karpatsin miehet hakee. Ne pyysi anteen, mitä tehdä. Mä otin lompakon taskusta ja laskin sinne aikaan 1800. Mä sanoin, että se 1000 markkaa oli liian pieni hinta. Tämä on oikea hinta. Mutta auton pitää olla valmis. 15 yli 6 tulee eri miehet tänne. Ne tulee hakemaan. Mä muistan, kun ne esitteli ja Sergei ja Ivan. Ja kovasti kiittelivät siitä, että asia järjestyi ja auto tuli valmiiksi. Mä en koskaan sanonut emännälle, että eihän mulla olisi ollut kanttia soittaa, mutta se on semmoinen maa, missä bluffi toimii. Siis se toimii sillä, että kun sulla on isot ystävät, niin... Joo, se on aika korruptoitunut maa, nekin virka ihmisten osalta, mutta tavallinen kansa, niin se on ihan mukavaa. Ja siis sanotaan, että mä asun 8 kuukautta Pietarissa. Asun kerrostalossa. Mulla on venäläinen emäntä, nyt mä oon erotus siitä. Se varoitti, että älä laske illalla sisälle, että heiltä on ryöstetty asunto joskus. Mä laskin illalla sisällä mun ikäisen kaverin, silloin päälle 60, koputti oveen. Mä ihmettelin mitä, selitti venäjäksi jotain, mä ymmärsin hyvin vähän. Mä ymmärsin, että jotain on auton kanssa ongelmaa. Ja se selvisi, että mun auton ikkuna oli raollaan, joku saattaa varastaa. Ja kaveri tuli vieraaseen paikkaan.